Saipalle pelikansista 3-2 voitto, aika makea tällainen lauantai-illan kamppailu kisapuistossa. Samuli Piipponen, minkälainen matsi sun silmiin? No, selkeä tasonnosto ainakin eiliseen, että otettiin vähän väkisin nyt kyllä nämä pisteet täältä ja pysyttiin kovina täällä kotihallissa. Varsinkin kolmannessa erässä pelikans painoi aika pahasti peliä teidän päätyyn. Minkälaista tuo puolustustyöskentely sen paineen alla oli? No, oli niillä paikkansa siinä, mutta kyllä me nyt jollain lailla pystyttiin ne ulkopuolellakin tuosta sektorista pitämään ja näin, mutta kyllä siinä joutui ihan töitä tehdä, että kyllä ne aika kovasti tuli päälle, mutta onneksi kestettiin. Niin, kerro hieman tuosta prosessista eilisen pelin ja tämän pelin alun välillä. Eilen ei todellakaan Saipalta paras ottelu ollut, mutta tänään tietysti kotiyleisön edessä vielä, niin tärkeä tason nosto, kuten sanoit. No joo, tason nosto, mutta ei tämä vieläkään kyllä ihan meidän parasta ollut, mutta onneksi raavittiin pisteet siitä ja jokainen meni eilisen jälkeen vähän itteensä ja se on hyvä joukkueen merkki, että pystyy nostamaan tasonsa tuolla. Mites oma henkilökohtainen suoritus tämä ilta nyt ensin ainakin, siellä jämäkkää omaa työtä? No joo, siinä oli Halmeen kanssa ihan hyvä pelata ja ihan ok, sanotaan näin. Tämä aina pystyy parempaan, mutta ei se nyt ihan paskakaan ollut. Tuo viime kausi sujui Mestiksessä ja siellä paljon vastuuta, se varmasti auttoi tähän liigaan hyppäämiseen. No joo, kyllä se oli mulle niin kuin lottovoitto, että mä sain viime vuonna pelata se erittäin rikkonen se kauden jälkeen sen 20 reilu peliä siellä Jukureissa ja iso kiitos sinne vaan siitä. Ja se oli kyllä auttoi jo tosi paljon ja se oli paljon helpompi nyt hypätä tähän näihin karkeloihin mukaan. Hieman tuossa äsken juteltiin, niin tuo eilinen Ilveksen meno näytti aika hurjalta. Itseluottamus on erittäin tärkeää joukkueelle, mutta Saipallakin taitaa itseluottamussa riittää, kun peli kulkee. No joo, ei se siitä ole ainakaan nyt kiinni. Tuo oli tärkeä voitto, niin kuin sanoin tässä tänään, ja tiistaita kohti taas. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.